sijalukujen summa on näin ollen lyhyelläkin matematiikalla 14, kun se pitäisi olla 13 tai alle. Mutta se on ensi vuoden asioita. Nyt kaikki huipentuu upealla tavalla suomalaisnäkökulmasta. Karolina Kostner johtaa. Laura Lepistö toisena. Jelena Gerevanishvili kolmantena. Yksi mitali Suomeen on varmaa. Toinen on vahvasti tyrkyllä. Kostnerin ja Lepistön hienot virheet antavat nyt tälle naiselle, Kiira Korvelle, jopa mahdollisuuden Euroopan mestaruuteen. Se vaatii täydellisen onnistumisen. Kolmoislutsi kaksoistulppi tähän alkuun. Katsomme sitten myöhemmin tuon alastulon puhtauden. Nyt uskomme sen olleen täysi kolmois. Hieno kolmoissalkko, jota kaksoisakseli ilmavasti täydentää. Kolmois flipissä pieni käsi kosketus, mutta onneksi ei pahempaa. Keskittyneen oloinen, mutta nyt varmasti voi sitten jo sädehtiä, koska tähän asti kaikki on mennyt varsin hyvin. Alkuosa, nyt liukusarjan jälkeinen ritti jää kaksoiseksi, helpottuu. Ja sitten määrätietoinen tulppi. Ai ai. Siinä kierrokset jäävät vajaaksi ja vielä tuo harmittava kaatuminen. Se tuli pahaan paikkaan. Minuutti vielä pitää jaksaa. Sarjassa on erittäin vaativaa tuo vartalon hyväksikäyttö. Kiiralla tässä askelsarjassa on paljon vartalon liikkeitä, jotka tuovat vaikeutta. Aksel, jonka jälkeinen tulppi jää kyllä hieman plörinäksi valitettavasti. Voimat hiipuivat tuohon askelsarjaan. Näin huipentuu taitoluistelun 2010 Euroopan mestaruuskilpailujen naisten vapaa-ohjelma. Kilpailun viimeinen luistelija Suomen Kiira Korpi, kolmen vuoden takainen EM-pronssinainen. Jännäksi menee. Kiira sai loistavan tilaisuuden. Hän pääsi viimeisenä jäälle ja käytti sen kyllä hyvin.
mutta kuten kaikki näimme, loppusilaus, se jäi aavistuksenomaisesti tekemättä, muutama virhe tähänkin, ja nyt saamme kyllä sitten jännittää. Tässä kävi nyt niin, että oikeastaan kukaan kärkinaisista ei tehnyt virheetöntä ohjelmaa. Kaikille tuli tasaisesti virheitä, joten ei voi moittia nyt ketään. Kaikki yhdessä ovat vielä matkalla kohti Vancouveria. Se varmasti näkyy. Harjoitusvaihe on menossa, vaikka Euroopan mestaruuskilpailu tähän saumaan tulevat. Se ei ole kenenkään päätavoite tällä kaudella. Se on tavoite tänään, mutta ei tällä kaudella, vaan tuo olympiakisa. Katsotaan tämä ensimmäisen kolmoislutsin alastulo. Se on siinä ja siinä. Tuleeko tuosta lutsin arvo? Terä tulee poikin. Kolmoisen arvo. Niin. Ja sitten tuo kolmoissalkko on ilmava. Siitä laatupisteet varmasti hänelle tulee. Samoin kaksoisakse. Sitten tuo flippi. Siinä toinen luistin kuitenkin pysyy jäässä, joten se ei kaatumiseksi sitä ei tulkita. Eli ylimääräistä vähennystä ei kyllä pitäisi tässä tulla. Oli paljon hyvää. Tässä ohjelmassa oli todella paljon hyvää ja tuo vauhti. Tässä hypyssä sen sijaan kierrokset jäävät kokonaan kesken ja kun se on vielä kaaduttu kiinni, niin tuo -3 on silloin valitettavat laatupisteet. Piruetit menivät hyvin ja Kiiran esiintyminen on aina ilo silmälle. Hän pystyy panostamaan todella hyvin omaan suorituksensa. Kahdesta valmentajasta toinen, Susanna Haarala, on siinä seurana. Maaret Siromaa totta kai toinen valmentaja. Kolmossiaan ja siihen, että Suomi saisi 2 mitalia, Kiira tarvitsisi 100,29, voittoon 109 pinnaa. Se 109 lienee liian paljon vaadittu tässä kohtaa. Jännittävää myös suomalaisten keskinäinen kamppailu. Gedevanishvili on vielä hetken kolmantena. Kiira tarvitsee siis 100,29 ja silloin Suomeen tulee tästä 2 mitalia. Ja nyt katsotaan sitten, mitkä luvut sinne piirtyvät. Jännittynyt hetki. Nyt ovat kaikki tuomarit valmiina. Nyt jo tulee hieman vapautunutta hymyäkin, vaikka varmasti jännitystä on pinnassa. Minä en ole vapautunut. 100,29 ei tule. Ei tule. Se yksi kaatuminen käänsi tämän homman niin päin, että Kiira jää niukkaakin niukemmin 4. Näin se vain on, ystävät hyvät, ei voi mitään. Ja se tarkoittaa sitä, että Jelena Gedevanishvili Georgia, joka muuten luisteli puhtaimman ohjelman tässä kuumassa ryhmässä, hän ei tehnyt virheitä ja sitä taustaa vasten suodaan hänelle uran ensimmäinen arvokisamitali. Ja näin ollen joka kaksijakoisiin tunnelmiin. Tämä kai nyt sitten suomalaisnaisten osalta päättyi.